tultua tuolle radalle ampaisevat. Andy Carter ja Rick Halonen. Ja mikä eli siinä onhan vaikka joten hieno parannus siinä Abrahamssonilta, joten uusi vaihdelaatikko on saatu istutettua pyörään juuri sopivasti ja homma toimii. Lähtee pihaan. Ja Harri Piensalmi, Pulfoikke left lane 7.209, Harri Piensalmi 7.389. Joten nyt on Piensalmi kovan tehtävän edessä. 7.3 tuli tauluun laitteluissa. Onko se nyt jotain häikkyä kenties? Mutta Ulföke viime vuonna eteni täällä Alastarolla aina finaaliin asti, kunnes koki voittajansa Fredrik Fredlundin finaalissa. Hökke 2 kilpailua tällä kaudella siis vienyt voitot avauskilpailuissa tähän mennessä ja on kova vastus Harri Piensalmelle ehdottomasti, mutta uskotaan, hyvin painaa Piensalmi rinnalle, tasaisesti tullaan, mutta Hökke voittaa. Ulföke 7.671 and Ismo Mäenpää in the right lane, best time 7.178. Ja niin kuin Aaro tuossa sanoi nyt sitten, kyllä pidetään taas lippuja korkealla. Siellä Suomen lippu liehuutolla Ismo Mäenpään pyörän perässä. Top well overkill, Harley Davidson siinä Ismo Mäenpäällä. Ja korvat suojaa nyt tärähtää. Loistava suoritus, viime vuoden finalisti on Rinnassa, voittaa Unkarissa, toinen Santaporissa ja kodissa nyt yhdysjärjestys 689. Uutta kolman vuoden oikeasta samaterkittävä viikovaihteen aikana tässä ryhmässä 6.692 tähän mennessä oli laittanut Rinkeri, joten ennätysvauhtia saa pistellä Matkapuolella Söpymaa, mikäli meinaa Salakarin voittaa. Nyt Unkarin samaa vauhtia, jotka parissa vedossa tässä ryhmässä aiemmin. And now we have for the left lane, myself and Mark. Ja hieno vento tulee kummaltakin. Salakari menee jatkoon. Salakari ajoi sen alle ajan 10.4. Anteeksi, hän on 10.44 oli tuo indeksi ja hän ajoi 10.435, mutta koska kyseessä oli sooloajo, sillä ei ole merkitystä, että hän alitti tämän pudotusajoissa olevan indeksinsä. Ja nyt meillä on Tarja Günther siinä vasemmalla radalla, hänen indeksi 11.1.0 ja 9.74 Sami Kopparilla.
siinä kyntterin ennen 660 jalkaa ja sitten kyttäillään ja voittaja on Tarja Kyntterinen.